aloitetaan tämmöisestä ihan tosi ajankohtaisesta asiasta, kuin että mitä mieltä sä olet Trumpista? Hyvin mielenkiintoinen kysymys. Kun tätä asiaa miettii, niin kannattaa katsoa, että mitä Trump on sanonut. Ja siinä paljastuu hyvin mielenkiintoisia asioita. Ensinnäkin se, että hänet valittiin, niin oli suuri yllätys ja shokki kaikille, koska kaikki media oli säännönmukaisesti kaikkialla maailmassa häntä vastaan. Ja vastaehdokas sai yli 2 miljoonaa ääntä enemmän ja Trump voitti hiuksen hienosti näissä avainvaltioissa. Ehkä voidaan puhua noin 100 000 äänen tarkkuudella, lähes kai 110 miljoonista annetusta äänistä. No, mitä tähän sitten oikein sisältyy? Mitä Trump on sanonut? Hän on ensinnäkin sanonut, että USA:n suurlähetystö Tel Avivista pitäisi siirtää Jerusalemiin, joka on erittäin mielenkiintoinen asia. Ja tähän liittyy erään hyvin korkea-arvoisen israelilaisen virkamiehen kommentti, jonka luin Jerusalem Postista eilen. Hän sanoi näin, että Trumpin yllätysvalinta saattaa korreloida siihen, mitä me odotamme me juutalaiset Messiaan tuloa. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen asia. Toinen asia, missä Trump on ollut aktiivinen, on tämä samaa sukupuolta olevien avioliiton vastustaminen. Ilmeisesti hän ei siihen aio puuttua viimeisimpien tietojen mukaan, mutta sen sijaan hän aikoo vaikuttaa siihen, että USA:n korkeimpaan oikeuteen valitaan konservatiivinen tuomari, ja nehän istuu siellä kuolemaansa asti. Ja hän on sanonut, että hän haluaa purkaa tämän Roe vastaan Wade aborttioikeudenkäynnin päätöksen vuosien takaa tällä tuomarivalinnalla. Ja monet varmaan tietää, että tämä Roe versus Wade, joka toi abortin voimaan USA:ssa, perustui valheisiin. Eli siinä eräs nainen väitti, että hänet on raiskattu ja hän valehteli. Ja tämä valheen ansiosta se meni läpi. Myöhemmin tämä nainen tuli uskoon ja julisti, ja kertoi, että hän valehteli. Tätä ei ole uutisoitu kovin laajasti, että tämmöinen hyvin outo tapaus. Ja tämmöinen asiahan selittää sen, minkä takia Trumpia vastustettiin niin raivoisasti, koska pelätään, että hän purkaa tämän federaali eli koko USA:n tasolla tämän aborttiasian ja se avaa mahdollisuuden jokaiselle osavaltiolle päättää itse, miten jatkossa tehdään. Nämä ovat todella isoja asioita, jotka selittää Trumpin vastustuksen ja se systemaattinen vastustus, mikä hänen on kohdistettu, niin on hyvin merkille pantavaa, että missään ei ole kirjoitettu mitään positiivista hänestä, ja tässä se syy on. Eli meillä on kaikki syyt ja perusteet rukoilla nyt Trumpin puolesta, että hän vie näitä tärkeitä asioita eteenpäin. Kyllä. Jos on varmaan aika vaikeaa, että kun media antaa semmoisen yksipuolisen kuvan, mutta sehän on siis sitä propagandaa, niin että miten sä vastaat siihen sitten? Joo, se osoittaa ystäväni Nigel Cameron, joka on teologian tohtori ja lääkintäeetikko. Hän sanoi jo 20 vuotta sitten Suomessa vieraillessaan, että se, mistä maailmassa puhutaan, sen päättää noin 50 liberaalia ateisti johtavaa lehtimiestä tai media-ihmistä. Ne päättää, mistä me puhutaan ja ne päättää, mihin me mennään. Kyseessä ei ole tietenkään mikään salaliitto, vaan tällaisiin tehtäviin hakeutuu tietyn tyyppisiä persoonallisuuksia ja heidän agendansa on tällainen samantyyppinen, täysin ateistinen, kristinuskon vihamielinen agenda. Se ei aina tule niin selvästi näkyviin, mutta se voi sieltä rivien välistä lukea, että 50 ihmistä päättää siitä, mistä maailma puhuu ja vaikuttaa hyvin voimakkaasti siihen tai yrittää vaikuttaa, että kuka valitaan. Että kyllä Trumpin valintaa voisi pitää jonkinlaisena Jumalan ihmeenä, että mä en tiennyt, että miten mä rukoilisin ennen näitä vaaleja, mutta sitten mä ajattelin, että se on aina hyvä rukous, että Herra, tapahtukoon sinun tahtosi ja nyt mä ymmärrän, minkä takia Trump valittiin, vaikka se oli kaikkien gallupien vastaista ja epätodennäköistä. Kyllä. Mahtavaa, että me voidaan rukoilla elävä Jumala vastaan. No hei, sä oot ollut myös Lontoossa konferenssissa. Haluaisitko sä kertoa siitä konferenssista? Joo, kävimme ystäväni kirurgi Mikko Tuulirannan kanssa ja diplomi-insinööri Ari Takun kanssa Lontoossa tämmöisessä kreationistikonferenssissa ja siellä oli 500 osanottajaa, paljon tutkijoita, tiedemiehiä, professoreita. Että aina kun naureskellaan, että nämä kreationistit on kummallisia ihmisiä, kun ne uskoo Raamattuun. Koko kreationisti-sanahan on outo, koska puhuttaisiin mieluummin raamatullisista
kristityistä, koska me uskotaan, että Raamattu on niin kuin se on kirjoitettu. Niin se oli hyvin rohkaiseva ja mä tapasin siellä tämmöisen Creation Ministries Internationalin eli kansainvälisen järjestön päällikön ja hän oli kovin ilahtunut siitä suomenkielisestä työstä, mitä me tehdään, tämä Luominen-lehti ja sitten pian ilmestyy pari viikon kuluttua tämmöinen kysymyksiä ja vastauksia luomisesta, jossa on 60 kiperään kysymykseen hyvä vastaus. Yksi vastaaja on muun muassa Jonathan Sarfati, joka siellä puhuu. Hän on juutalainen, Uuden-Seelannin shakkimestari. Hän on voittanut yli 10 mestari-shakin pelaajaa simultaanisti samanaikaisesti pelaten sokkona. Että näin viksu kaveri vastaa näihin kysymyksiin, että hän on tiedemies ja silloin on turha sanoa, että ei kukaan tiedemies usko Raamattuun ja luomiseen. Niin, se nyt on taas tämmöistä propagandaa, että yritetään niin kuin vaan peitellä tosiasioita. Se, mikä Lontoossa oli mielenkiintoista, oli sunnuntai-aamu ja mentiin tämän Westminster Abbey-kirkon ohi, jossa kaikki kuninkaalliset vihitään ja hyvin merkittävä laitos. Ajateltiin, että ei meitä sinne sisään päästetä. Siellä oli Jumalan palvelus. No me pääsimme sisään ja siellä oli noin koko valtavassa Westminster Abbeyn kirkossa, joka tosin oli osittain suljettu remontin takia, niin oli vain noin 20 osallistui Jumalanpalvelukseen tämmöisessä kaupungissa, missä on valtava määrä ihmisiä. Sitten me menimme sieltä Lontoon luonnonhistorialliseen museoon, joka oli ehkä suurempi katedraali kuin tämä Westminster Abbey. Se oli rakennettu niin kuin katedraaliksi. Siinä oli valtava tämmöinen katedraalisali, mihin tultiin sisään ihan niin kuin olisi menty valtavaan kirkkoon. Ja siellä sitten taustalla alttarilla oli komea marmoripatsas, jossa oli Darwin istu siellä tuima ilme kasvoilla. Niin olihanko me taas tultu kirkkoon, missä palvotaan tätä ateistista Darwinia. Se on hyvin mielenkiintoinen paikka, koska me oltiin siellä varmaan 3 päivää ja tutkittiin sitä ja se julistaa niin vahvasti luomisen puolesta, kun ei lue niitä tekstejä, vaan katsoo niitä fossiileita, niin että se on kyllä semmoinen kohde, missä kannattaa käydä ja sinne pääsee muuten ilmaiseksi, että ei tarvitse maksaa edes pääsymaksua. Niin, aivan. No hei, haluatko selittää, mitä se on se darwinismi, jos ei ihmiset tiedä, kuulijat ei tiedä? Niin? Darwinismi tarkoittaa sitä, itse asiassa kukaan ei, jos tarkkaan ottaen nämä termit määritellään, niin kukaan ei usko darwinismiin, vaan uskotaan uusdarwinismiin, joka tarkoittaa sitä, että Darwinin aikana näistä geeneistä ja DNAsta ei tiedetty mitään, mutta sitten darwinismi meinaskin hukkua, koska ei ollut mekanismia. Mutta sitten 1920-30-luvulla yhdistettiin tämä mutaatio, oli sattumavaraiset virheet jossakin perimässä, niin aiheuttaisi sen, että alkusolusta olisi tullut kärpäsiä ja norsuja ja kameleita ja ihmisiä ihan pelkkien painovirheiden avulla niin kuin alkusolusta. Tätä tarkoittaa uusdarwinismia. Sehän on teoria, johon uskotaan, koska se on ainoa teoria, millä Jumala saadaan niin kuin suljettua ulos. Mutta se on tullut nykyään erittäin ongelmalliseksi, koska mitä enemmän tutkimus edistyy, sen varmemmaksi tulee se, että tämä teoria ei toimi. Niin. Koska se perustuu siihen, että jos mä otan yhden esimerkin, niin ihmisessä on 100 hyllymetriä kirjoja tietoa joka solussa. Siellä on 3,5 miljardia kirjainta niin kuin jonona. Ja siihen on sitten laitettu ohjeet, miten ihminen tehdään ja miten se toimii. Ja kaikki hyvin. Ja ajateltiin, että siitä enää vaan noin 1% toimii ja loppu on tämmöistä evoluutiopolun jäljelle jäänyttä roskaa. Kunnes muutama vuosi sitten huomattiin, että eihän siellä roskaa, kun siellä on kontrollipaneeli. Että siellä on semmoinen tiedosto, että jos me otetaan yksi kirja siitä 100 hyllymetristä kirjoja, joka määrää, miten meidät rakennetaan ja toimitaan, niin sitä voisi verrata semmoiseen tilanteeseen, että sulla olisi kirja, vaikkapa Tuntematon sotilas. Sä luet sen ja tyytyväisenä laitat sen mielenkiintoisen kirjan syrjään, mutta sitten sä ajattelet, että olisikohan tuossa toinen kirja, jos lähtisi lopusta lukeen alkuun päin niin kuin hebreaa, että se huomaat, että siellä on toinen kirja koodattu päälle, mutta se on nimi on Sota ja rauha. Eli tämä tiedosto on tälle tiivistetty, että siinä on, sitä luetaan 2 suuntaan ja molempiin suuntiin on tietoja, plus sitten siihen on pakattu vielä niin kuin 4 eri tasoon tietoa ja sitä paitsi se on elävä tietokoneohjelma, joka muuttuu sen mukaan, että mitkä on vaateet. Eli kaikki tämä tutkimus osoittaa, että Jumala on pystynyt laittamaan semmoisen tiedoston,
jossa on yksi rakennus- ja toimintaohje luettuna, niin kuin Suomeen luetaan vasemmalta oikealle, mutta sitten kun se koodinauha luetaan toisinpäin, niin siellä on toinen koodinauha. Ei kukaan pysty kirjoittamaan tämmöistä palindroomiota. Mehän voidaan tehdä saippuakauppias ja saippuakauppias, se on siinä, mutta tämä on saippuakauppias, joka on 3500 miljoonaa kirjainta pitkä ja siellä on toinen teksti toiseen suuntaan. Että tämä on se, mikä osoittaa kiistatta, että se on luotu. Koska tämmöisiä tietokoneohjelmia niin ei tee edes Microsoft, totesi Bill Gates, joka on Microsoftin johtaja. Hän on maininnut tästä, että ihmisen perimän tietokoneohjelma on niin monimutkainen, että ei Microsoft semmoista pysty tekemään. Niin, ei tietenkään. Sä ymmärrät hyvin, että kun tämmöinen häiriö tämmöisessä tekstissä, että jos se teksti paranisi tolleen normaalisuuntaan luettuna, niin ei se voi yhtä aikaa parantua toiseen suuntaan luettuna. Että semmoista lottovoittoa ei voi tapahtua. Että se kertoo, että tämä darwinismin tai uusi darwinismin mekanismi, joka olisi painovirheet, tuottaisi jotain kivaa, niin painovirheet tuhoaa aina tämmöistä tiedostoa. Tämä on aivan selvä asia. Nykyään se ymmärretään, mutta silti opetetaan tätä vanhaa Darwinin teoriaa, koska halutaan pitää Jumala ulkopuolella vaikka väkisin ja vaikka vastoin kaikkea tieteellisyyttä. Niin tässähän on se huono puoli, että Raamattu, niin kuin, joka on Jumalan ilmoitus itsestänsä, niin kuvaa. Raamatussa kerrotaan, että Jumala on hyvä ja Jeesus sanoo, että Jumala yksin on hyvä. Mutta sitten kun meillä tulee se mieli joka sanoo, että Jumala pois, se on jotain ikävää tai jotain sellaista, niin sitten se niin kuin turmelee sen, että me voitaisiin iloita yhdessä hänen kanssaan, hänen teoistaan, niin kuin Jumala tekee. Hän iloitsee siitä, että hän on tehnyt hienosti meitä kaikki. Joo, Jumala iloitsee siitä ja Jumala pitää varmasti siitä, että me tutkitaan tätä ja Jumala on hauska, huumorintajuinen ja hänen luomakunnassa on erittäin hauskoja asioita. Muun muassa siitä mä olen kirjoittanut toisen kirjan, kun eläimet opettavat sinua, joka on nykyään kuvitettu. Mutta ottaakseni yhden esimerkin, niin äskettäin löytyi tuolta Saudi-Arabiasta yksi tämmöinen vaatimaton kärpäne ja huomattiin, että tässä kärpäsessähän on tämmöiset kauniit taulut, että kummassakin kärpäsen siivessä on muurahaisen kuva, oikein komea muurahaisen kuva. Mitään selitystä tälle ei ole muuta kuin Jumalan huumorintaju. Eli kärpäsen nimi on Goniurelia tridens, jos joku haluaa googlata, niin katsoo niitä komeita muurahaisen kuvia tämän kärpäsen molemmissa siivissä. Ja no tietysti darwinistit on paniikissa, kun he yrittää selittää, että miksi tälle kärpäselle on laitettu nuo hienot muurahaisen kuvat siipiin, niin ne sanoo, että juu se hämää noita hyppyhämähäkkejä, jotka syö niitä. Ne ei tiedä, söisikö se ton muurahaisen kärpäsen vai ton muurahaisen, mutta se on huono selitys, koska ihan sama, minkä se niistä syö, niin sen kärpäsen päivät on luetut. Eli tälle ei ole mitään selitystä. Niin, siis toihan on vaan, että mitä se tekee, mutta siis niitähän pitäisi selittää, että kuka sen on sitten tehnyt, jos ei Jumala ole sen takana. Että. Joo, kärpäsessähän on enemmän teknologiaa kuin tuommoisessa jumbojet-liikennelentokoneessa, eli se muun muassa laskeutuu paremmin, että mulla on yksi tuttava, joka lentää näitä 747 jumbojetteja, mä tunnen hänet hyvin, niin hän sanoi, että se menee aina automaatilla alas, koska se on aika vaikea käsin ohjata. Kyllä sen pystyy ohjaamaan, mutta se menee automaatilla, niin kärpänen laskeutuu, niin se on erittäin monimutkainen juttu, se on korkeampaa matematiikkaa, koska siinä voi puhaltaa ilmavirrat 3 eri suuntaan ja se kärpänen niin kuin aistii sen, se laskee sen oikean laskeutumiskulman ja se on erittäin monimutkaista teknologiaa. Hienompaa kuin tuossa 747 liikennekoneessa se ei sliiraa, vaan se menee just siihen niin kuin pitikin, että nyt kun sä seuraavan kerran rusenat kärpäsen, niin ajattelee, miten paljon teknologiaa siinä tuhoutuu. Niin, ja se kärpänen tuskin kauheasti pohtii sitä, että miten tämä tapahtuu. Se on niin kuin luontevaa sille. Joo, se on automaattista. Se kärpäsen se on elämä. Kärpäsen elämä. Joo, kärpäsen siivet lyö 250 kertaa sekunnissa ja se laskee sen matemaattisesti sen siiven asennon. Se muuttaa sen niin kuin muutaman siiven iskussa, niin kuin, että se laskeutuminen onnistuu hyvin. Joo, mutta tästä me päästään niin kuin Kristukseen, koska hän on kaikesta tärkein. Niin mitä sä sanoisit nyt, kun sä kävit tuolla Lontoossa ja tapasit ihmisiä, niin miksi ihmiset luopuu kristinuskosta? Iso-Britanniahan siis sehän on ihan massiivinen se, että miten ihmiset niin kuin kieltää, ei todellakaan halua. Puhuitteko te siitä siellä tai oliko? Puhuttiin jo, että Iso-Britanniassahan kastetaan ihmisistä tai lapsista niin
vain noin tuommoinen 10-15% enää. Ja sehän on maa, mistä kristinusko on meille tullut. Tämä Kuningas Jaakon Raamatun käännös, joka on hyvä. Kaikki tuli Britanniasta meille, mutta se on täysin luopunut kristinuskosta. Ja kyllä tässä konferenssissa kävi ilmi kaikkialta maailmasta selvä viesti. Siitä on muuten tehty hyvä DVD-elokuva englanniksi, haastattelututkimus lukio- ja yliopisto-opiskelijoista, miksi ne jätti kirkon. Siis haastateltiin paljon opiskelijoita, jotka oli seurakunnassa aktiivisia ja sitten ne jätti kirkon, niin syy oli Darwin. Eli niille on opetettu, että tämä darwinistinen mekanismi on kaiken luonut. Ne yrittää elää sen kanssa 2 vuotta. Ja 2 vuotta keskimäärin kestää, niin huomaa, että tämä hommahan toimii niin kuin ilman Jumalaakin, koska darwinismi selittää sen, sitten ne luopuu uskosta. 80% noin suurin piirtein kaikista nuorista viimeistään silloin, kun ne menee lukioon tai yliopistoon, Darwinin takia luopuu uskosta. Tämä on tilanne tällä hetkellä. Kyllä niin voi toisinkin päin käydä, mutta se on harvinaista. Eli siellä oli yksi ateisti, tiedemies, entinen ateisti tuolla Lontoon konferenssissa, joka kertoi, että hänelle oli hyvin vaikeaa tämä asia ja hän oli peräisin ateistiperheestä ja hän miettii näitä, mistä kaikki on peräisiä, miten se on syntynyt ja hän pohti sitä ihan vakavissaan ja sitten yhtäkkiä ajatteli, että katonpa tuosta Raamatusta, niin luki sen 11 ensimmäistä lukua ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ja pamahti uskoon, koska tässähän on vastaukset kaikkiin niihin kysymyksiin, mitä mä oon pohtinut, että mistä kaikki on peräisiä ja miten se meni. Niin, mutta tämä on harvinainen poikkeustapaus tietysti, mutta näinkin voi käydä. Niin, kyllä. Se on tosi surullista, että se on niin jotenkin systemaattista, mutta se on varmasti aika ristiriitaista ihmisille, että koko luomakunta todistaa siitä, että se on luotu ja että se on ihmeellistä, mutta niin kuin jotenkin, mitenköhän ihmiset niin kuin pystyy selittämään sen itselleensä, tai sitten se on varmaan vaan semmoista. No kyllä se siitä johtuu tietysti, että tämä darwinistinen teoria antaa niille tämmöisen maailmanselitysmallin ilman Jumalaa, joka vaikuttaa noin pintapuolisesti ihan fiksulta, mutta kun mennään yksityiskohtiin, niin se tuhoutuu. Niin. Vaikuttiko se sun mielestä fiksulta? Sähän uskoit aikaisemmin siitä. Joo, se vaikutti mun mielestäni fiksulta sen takia, että kaikki valkotakkiset fiksun näköiset professorit ja dosentit sanoo, että tämä on totta, niin nuoren oli aika vaikea niin kuin asettua poikkiteloin, ja mä uskoin darwinismiin tai uusdarwinismiin ja olin ateisti sen takia, mutta sitten kun mulle kerrottiin se vaihtoehto, niin mä ymmärsin älyn tasolla, että mua on vedetty nenästä. Eli se on pelkästään semmoinen tarina, se ei ole mitään tiedettä. Se on tarina, joka kerrotaan sen takia, että saataisiin Jumala ulos, mutta se ei kestä tieteellistä tarkastelua. Tämä on hyvin tärkeä asia oivaltaa, että kaikki nämä alkuräjähdys, alkusynty, alkuliemi, kehitys, niin ne on vain tarinoita. Ei niiden tueksi ole esittää minkään näköistä tieteellistä koetta. Ei yhtään mitään. Se on sarja tämmöisiä ihmeitä. Esimerkiksi alkuräjähdys, niin se on samaa luokkaa, kun sä menisit tuosta ärkioskille 50 perättäistä viikkoa ja vetäisit joka kerta niin kuin täyspotin. Niin kuin todennäköisesti näin tapahtuisi, niin sehän on 1 voitto, on 1/16 miljoonasta, mutta että sä tekisit se 50 kertaa peräkkäin, niin me puhutaan samanlaisista todennäköisyyksistä, kun me koitetaan viritellä alkuräjähdystä sopivaksi, niin se on ihme. Se on ihan samanlainen, paljon helpompi uskoa, että alussa loi Jumala taivaan ja maan, ja tämän takia tuli tämä ateistitutkija uskoon, kun hän sai siihen vastauksen. Niin. Eihän missään muussa uskonnossa sanota tämmöistä, niin muuta kuin Raamatussa, että alussa loi Jumala taivaan ja maan. Se on siinä. Niin, kyllä. Ja sitten vielä kerrotaan, että kuka hän on. Että ei ole muita jumalia ja ettei tarvitse arvuutella. Että se on niin kuin tosi selkeää. Joo, Jeesus, hänen kauttaan kaikki on luotu. Hänessä pysyy kaikki voimassa ja hänessä me pelastumme, jos vain pysymme uskossa. Tästä kannattaa lukea Johanneksen evankeliumin 1. luku. Alussa oli sana, sana oli Jumalan tykönä ja sana tuli lihaksi. Ja sitten siinä sanotaan vielä, että hänen omansa eivät tunteneet häntä. Että se on juuri niin kuin siinä lukee, että tämä avaa silmät, tämä Johanneksen evankeliumin lukeminen. Kyllä ne silmät muutenkin aukenee, jos ilman ennakkoluuloja tutkii luontoa. Että nythän voisi sanoa näin, että lapsihan on paras tiedemies. Että jos lapsi näkee sudenkorennon, niin hän tietää heti, että tuo on tehty, että se ei ole kehittynyt alkuliemästä. Ei lapsi sille ajattele. Lapset on luontaisesti Jumalaan uskovia. Lapsi on siis paras tiedemies. Tiedehän on sitä, että tehdään havainto
ja sitten niistä vedetään johtopäätökset. Lapsihan osaa sen, pitää opiskella 10 vuosia yliopistossa, että pystyy sanomaan, että ihmisen käsi on kehittynyt kalan evästä, niin se vaatii pitkät opinnot. Se on totta. Lapsi ei ajattele koskaan näin. Niin. Mutta sitten kun me halutaan niin kuin työntää se Jumala ulos, niin me mennään tämmöisiin hassutuksiin, että darwinismihan on niin kuin satujen kertomista. Kyllä ne silmät sitten avautuu, että sen takia kannattaa, niin kuin, nythän meiltä tulee tuossa ennen joulua luominen.fi-sivulta tämmöinen kysymyksiä ja vastauksia luomisesta, missä on 60 kiperää kysymystä, johon nämä huippuasiantuntijat antaa vastauksen suomeksi. Mutta kyllä se niin kuin on niin ilmiselvää tämä luominen, kun katsoo ihmisen koodia ja sitten katsoo vähän ympärilleen, että Lontoossa oli yksi myös ateisti tiedemies, joka oli siellä Lontoon valosaasteessa ollut koko ikänsä eikä ollut koskaan nähnyt luontoa eikä mitään vastaavaa, niin hän meni tuonne Irakiin pari vuotta sitten ja yöllä meni bussilla ja bussi hajosi ja ne joutui tulemaan sitten ulos sinne aavikolle, oli säkki pimeätä, ei mitään valosaastetta, niin häntä löi niin kuin kasvoille se valtava tähtitaivas, kun rävähti siihen eteen ja silloin hän niin kuin tajusi, että kyllä tämä niin kuin, mikäs tämän takana on. Hän katseli sitä tähtitaivasta. Se johdatti hänet niin kuin etsimään Jumalaa. Että nyt tämän tähdissä näkyy mielenkiintoisia merkkejä, niin kuin tämä oli tämä eilen, oliko se 14. marraskuuta tämä valtava jättikuu, joka tulee kerran 70 vuodessa. Viimeksi oli vuonna 1948, kun Israel itsenäistyi. Tai sitten tulee 23. päivä syyskuuta vuonna 2017 tulee tämmöinen taivaallinen asetelma, joka on juuri tarkalleen se, mikä kuvataan ilmestyskirjan luvussa 12. Hyvin mielenkiintoinen juttu. Onko Lehtimäen juhla-aika? Joo, on. Että siitä voi netistä lukea 23 September 2017. Varmaan siitä suomessakin tulee jotakin, mutta siinä todella on. Tämä tapahtuu 7000 vuoden välein tämä näytelmä, että tähdet on niin kuin siinä asennossa juuri niin kuin kuvataan ilmestyskirjan luvussa 12. Eli toisin sanoen ensimmäistä kertaa maailman historiassa tapahtuu näin. Ja tämä on hyvin jännittävä asia. En tiedä, mitä se merkitsee, mutta joka tapauksessa näin tulee tapahtumaan. Niin. Tähdethän ja siis nuo muut planeetat, niin nehän on tosi massiivisia, että me täältä katsotaan, että miten kaunista, mutta mä muistan kanssa, mä pienenä mä kattelin taivaalle, mä olin, että sä oot tosi suuri Jumala. Että siis se tekee tosi hyvää niin kun myös katsoa ylöspäin, katsoa niin kun ympärille ja sitten katsoa ihan peiliin ja kiittää, että mä oon elossa ja mä oon olemassa ja niin kuin kaikesta, niin kuin, koska se oikeasti siis Jumala on hyvä, hän on hyvyydestään käsin ja rakkaudestaan luonut meidät. Näin on ja tuosta tähtien lukumäärästä niin ystäväni fysiikan tohtori väitteli tässä vuosi sitten erään ateistifyysikon kanssa ja hän ateistifyysikon ainoa argumentti, että Jumala ei ole olemassa, oli se, että Jumala ei ole olemassa, koska tähtiä on niin paljon. Mikäs logiikka tuossa on? Ei siinä ole mitään logiikkaa. Hän katsoi, että tähtiä on tarpeettoman paljon, mutta psalmissahan sanotaan, että taivaat julistavat Jumalan kunniaa. Ja Jumalan kunnia on niin iso asia, että siinä tarvitaan 100 miljardia galaksia ja kussakin 100 miljardia tähteä. Että totta kai Jumalan kunnia on iso juttu ja Jumala ja kunniakseen on tämän tehnyt. Sen sijaan niin nämä ateistithan on pulassa näiden galaksien kanssa, koska aurinkokuntammehan on osa tätä linnunrataa ja se sitten kiertää sitä linnunrataa niin kuin mukamas ympäri kerran 240 vuodessa. Mutta siinä on yksi probleemi, että mikä ihmeen voima tätä aurinkokuntaa pitää siinä linnunradan galaksissa, koska painovoima ei riitä. Ei se riitä. Ei kukaan sitä tiedä. Sen takia nämä joutuu paikkailemaan nämä ateistit näitä teorioita keksimällä pimeän aineen. Pimeä aine pitää sitä paikalla. No mitä se on? Ei kukaan tiedä. Eli heillä on tyypillistä tämä teoretisointi, että tuntematonta asiaa selitetään tuntemattomalla. No ei siinä ole mitään järkeä. Tai se, että maailmankaikkeus laajenee kiihtyvällä nopeudella, niin eihän siinä ole muuta selitystä, kuin laitetaan sinne pimeä energiaa, joka vetää sitä hajalle. Mitä se on, ei kukaan tiedä. Siis tällaisia mystisiä juttuja on tämä ateistinen maailmankuva ihan täynnä. Ne pitäisi vaan ottaa esille, että se on pelkkää tarinointia. Tämä ei kosmologia ole mitään tiedettä tai kokeellista tiedettä. Se on satujen kerrontaa aivan niin kuin alkuliemi tai alkusolo. Ne on pelkkiä satuja, jotka on epätieteellisiä, täysin epätieteellisiä. Että tämä on sellainen asia, josta kyllä on syytä puhua, koska turhaan
me menetämme lapset ja nuoret seurakunnista tällaisen teorian takia kuin uusdarwinismi tai alkuräjähdys, jotka on pelkkää sadun kerrontaa. Me menetämme heidät sen sijaan, että opettaisimme heille totuutta näistä asioista. Niin. Ja näistä on paljon nyt tietoa saatavilla tänä päivänä, että meillä on nyt erinomaisia kirjoja tästä aiheesta. Ehkä kovin kirja on viime joulukuussa tullut tämmöinen Eliömaailmaan rappeutuu genetiikan professori John Sanfordin kirja, joka osoittaa, että ei täällä mikään näissä oloissa elä yli 10 000 vuotta, vaan se kuolee pelkästään näihin mutaatioihin, joiden pitäisi viedä tätä evoluutiota eteenpäin. Että tänä päivänä voidaan tieteellisesti osoittaa, että darwinismi ei toimi. Ja kyllä. Tämä asia niin kuin hoidetaan sille, että annetaan järkiperäinen selitys tälle maailmalle, kerrotaan omasta uskontulosta ja sitten kerrotaan evankeliumi, niin näillä 3 työkalulla niin me voitamme tämän. Hyvä sanoma Jeesuksesta. Ja siis Raamattu on tosi ihmeellinen, tai siis Jumala osoittaa sen, että hän oikeasti haluaa vastata meidän kysymyksiin. Jeesus on se vastaus. Niin kuin se alkaa luomisesta ja se päättyy siihen uuden, niin kuin, että on uusi maa ja uusi taivas. Niin kuin, että tällä on oma aikakautensa. Niin kuin. Joo, ei taivaassa ei tarvita kelloa enää. Mikä on kerran alkanut, niin kuin Raamattu sanoi alussa, Jumala loi, se myös varmasti loppuu kerran, niin kuin ilmestyskirjassa sanotaan, että aikaa ei enää ole. Niin. Että se loppuu ja sitten mennään taivaan kotiin ja kellot voi jättää tänne langenneeseen maailmaan. Se on ihan kaikkisuus. Ja hyvä sanoma Jeesuksesta on se, että kun me kaikki ollaan tehty syntiä, niin Jeesus tuli sovittamaan. Jumala julistaa meille rauhan ja sanoo, että nyt uskomalla Jeesukseen, niin me voidaan elää siinä suhteessa ikään kuin me ei oltaisi koskaan mitään niin kuin vääryyttä. Että me voidaan tulla rohkeasti Jumalan kasvojen eteen, uskon kautta Jeesukseen. Kyllä, elämän tarkoitus on tulla tuntemaan Jeesus. Kyllä. Hei, kiitos paljon, kun olitte mukana kuuntelemassa tätä ja siunattua viikkoa kaikille.